Joo, nyt olisi hetki vähän tutkii noita T4 jarruja, takajarrua. Siellä olisi jarrulevyn vaihto, jarrupalat. Ja mä toivon, ettei olisi toi jarrusatula myös, mutta mä vähän pelkään, että se on leiponut kiinni kans. Et katsotaan nyt mitä tarvii hommaa, mutta eka pitää vähän selvittää, että minkä kokoinen jarrulevy tohon pitää hommaa. Sitten pitää mennä varaosaliikkeeseen vähän mallailee. Ja simppeli homma. Niin varmaan. Mä oon yhden levyjarrun palat, sen satulan vaihtanut Hyundai Getziin. Et kai se on vähän niinku sama. Mut joo, lähdetään ihmettelemään sitä takajarrujen, tai oikeastaan nyt vaan kuskinpuoleisen takajarrun sielun maisemaa. Katsotaan miten noviisi tästä hommasta selvii. Mä en tiedä tästä tosiaan nyt yhtään mitään. Tästä saa. Tästä saa mitään. Joo. Ehkä ei yhtään liian myöhään tuu tää. Pitää varmaan tunkkaa toi auto ylös ja jotain pukkii sinne alle, ettei vähän niskaa. Kaiken järjen mukaan sen pitäisi näillä levähtää, mutta katsotaan. Aika hyvä. On vähän vinossa, mutta se toimii. Tunkki on vielä tossa. Ja toikin on ilmassa. Kyllä tän pystyy tälleen diyyttää. Turhaan pitää kalliit tellinkejä ja halleja tarvii. Kun ei ole 100. Mennään eteenpäin. Joo, ei sekään nyt ihan terveeltä näytä, mutta tuo vaikuttaa sitten taas vähän ärsyttävämmältä hommalta. Vaihtaa tän, kun täällä on nää kaikki letkut sun muut. Pitää varmaan ilmailla ja kaikkea. Mutta ilmeisesti pitää nää mutterit ottaa, että saa tän häkkyrän saa pois. Ja sit saadaan toi tosta. Mä en tiedä mikä tää muovihässäkkä on. Kai se siinä kuuluu. Mut edelleen en tiedä pitääkö tääkin vaihtaa. Luultavasti. Ei saana se on. Perkele. Ei ei. Ei ei. Joo. Päivä 1 alkaa olla siinä. Päästiin alkuun. Ei lähettää pultit niin ruosteessa, niin ei saa tätä jarrulevyä pois täältä ja vaihdettua. Sit ois vasta nähnyt, että oisko ne jarrulevyt ollut oikeet. Ne on kuitenkin nyt hommattu. Vahingossa ostin 2, vaikka yhden tarvi. Toisaalta voisit vaihtaa tonne toisellekin puolelle, mutta en vältsi ihan tässä niinku samassa, jossa on niinku tämmöstä. Mut joo, mä pistin sinne nyt VD40 muhitusta ja irrotusöljy. Ei toiminut. Marinoidaan. Katsotaan, annetaan vähän lämpöä ja lempeä, niin ehkä se siitä joku päivä toi vielä lähtee. Niin, päivä 2.
noitten 2 pultin kanssa. Koitetaan jos sais vähän lämpöä sinne ja sitä kautta vähän taivuteltuu niitä tahtoon. Mennään sit vasta sen jälkeen noihin järeempiin ratkaisuihin, jos niikseen, mutta katsotaan nyt kähtääkö. En oikein tiedä. Katsotaan. Tää on vaikea. Ei jumala. Ei vittu. Ei tästä saa. Tästä saa vittu mitään. Ei jumala. Okei. Nyt on tällainen metrin mittainen jatko. Nyt katsotaan. Vittu. Vittu. Ei. Nyt on haettu vähän järeempää meisseliä tuohon hommaan ja päivä 3. 2 ruostuneen pultin kanssa. Mulla on vähän jatkovartta. Sitten mä nostin tuota taka-akselia vähän tunkille, että ottaa vähän vastaa paremmin ja annetaan vähän töhöä vielä. Leikataan tuo jatkovarsi oikein pituiseksi. Kun tuo lato tossa, niin ei mahu ihan tuolta 2 metrin takaa vääntää, niin katsotaan. Ja? No onko? Lähteekö? Jaks. Nyt se ei enää. Nyt tulee jo maa vastaan. Noniin. 3. päivä toden sanoo vai miten se nyt meni. Tuossa onneksi tuli naapuri just hakee tunkkiin, mikä mulla oli itse asiassa lainassa ja puhuttiin tästä mun operaatiosta ja sitten rupesi tekemään sellaista trrr ääntä ja sitten mä sanoin, että kun se pulttikone, niin sitten se sanoi, että no mulla on itse asiassa tossa. Pitäisikö koittaa sillä? Aina vaan, että mahtuuks tää tänne? Näytä sillä. Aloittava vehet. Ei lähtenyt. Ei mitään. Ei liiku. Joku päivä. Kyllä tää joku päivä liikkuu tästä. Hinausautolla sit viimeistä. Juntturaa mennytkin. Tässä auto. Vedä eka kiinni päin ja sitten auto. Niin, sit voi kyllä mennä katki. Toisaalta tässä vaiheessa, niin mä tiedän onko sekään niin ongelma. Alkaa vaan menee varmaan noin kulmat. Ei lähtenyt. Ei. Semmonen. Nämäkin vähän ruiskutaan. Jee. Hyvät höyryt tulee kun tää. Niin on. Koetaan täällä vittu. Vähän annoin tuot vipuvartta sille yläpultille. Se nytkähti. Ja sit vielä. Pitäisikö nyt koittaa? Tää riittää. Riitä. Pikku ajot siihen tuolla koneella. Niin. Mitä? Otiks topping riku? Fuck yeah. Heti kun jätkä tulee tontille, niin rupee tapahtumaan. Sehän sieltä muljahti irti. Pultit aukes. 3 päivää. 2 mutteria. Mut nyt päästään jatkaa. Eli tää oli vasta tällainen niin välivoitto, erävoitto. Mut hyvin tärkeä sellainen, koska sai noin pois ton vanhan, niin ei voitu jatkaa. Eli kohti seuraavia haasteita. Siinä pieni ero, mutta siis
oikea levy. Mikä oli kans tähän asti nyt vähän epävarmaa, että onko tää oikea jarrulevy. Mut on se. Avasin ton paketinkin tolleen nätisti, että saa liimattua takaisin ja palauttaa, jos ei olisi ollut, mutta kyllä se tuli, vahingossa tuli. Hiottu nyt täysin tasaiseksi. Kuparirasvaa tänne. Meillä ei voi jumia. No. Joka näyttää vähän joltain romuttamolta ja huoltamon pihalta, kun näin paljon kaikkea autokrääsää. Puolustuksekseni voin sanoa, että vain osa on mun. Tässä meidän naapurin Mikaelin kanssa, terkkuja vaan, yhteinen harrastus, eli säätäminen. Pyörii, nykyään vähän autoa. Milloin mitäkin, mitä nyt tarvii. Duunaa, vähän fiksailla. Mut joo, tuli just duunista. Ruvetaan ihmettelemään. Joo, eli mä kävin eilen hakee uuden jarrusatulan nyt, kun musta toi vanha vähän näyttää siltä, että ei ehkä viitti laittaa takas. Mä en usko ensinnäkään, että se toimii, tai jos toimii, niin ei kauaa. Vaihdetaan nyt sekin. Onpa sitten edes yksi hyvä jarru. Sitten vähän jarrunestettä lisää. Varmaan pitää jotain ilmailua harrastaa, eli ilmata. Katsotaan nyt ensinnäkin, että onko se oikein näköinen se osa. Mun mielestä ehkä joo, mutta ei noistikin tiedä. Mut lähdetään ihmettelemään tot hommaa, että minkä näköinen juttu se oikein on. No joo, kyllä se näyttää sit se asiassa, että se osuu kohilleen. Sitten vaan toi käsijarruvaijeri irti. Ja toi on varmaan joku kympin lenkki. Siihen pitää saada joku sydämi, ettei se valuta nyt kaikki nesteet läpi. Toi lähtee tuolta. Noin. Lähteekö tää? Ei. Seuraava jumi. Näette ruuvien kanssa. Noniin. Otetaan tosta tonne, ettei mene kauheasti tonne. Noniin. Eli kauhea vaiva ja nyt ruvetaan laittaa noita samoja asioita kiinni. Nyt ei vedetä ihan yhtä pahaa momenttia kuin ne oli aikaisemmin. Ja tämmönen täällä oli. Mä en tiedä onko se kuinka tärkeä, mutta pistetään. Onneksi mä näihinkin merkkasin, että ala, ylä. Ei jos muuten mitään hajuu, kai silläkin jotain väliä on. Nää putsataan vähän vaseliiniin väliin. Ja me ihan niin jumiin. Ja tää oli se 3 päivän välivihollinen. Pääsee nyt takas sinne minne kuuluukin. Katsotaan miten ne sinne asettuu. Laitetaan vähän vaseliinos. Laitetaan sitä tonne kierteisiin, niin ei mene niin juntturaa kuin oli mennyt. Vuorotellaan vähän, niin ei mene ihan niin vino. Vähän ähkäsy. Ja noin tosta. Tää vielä vähän. No. Hommat pyörii. Mä en tiedä onko täällä työjärjestyksellä niin väliä, mutta pikkasen vaikea saada tänne lähteä kierteelle. Aivan tässä jarrunesteen sitten. Pitää puhdistaa nää vasua. Muljahtaa. Ja sitten dippi. Noin vaan. Sitten varmaan jarru paloja. Näihin mä en hirveästi haluaisi nää rasvasen. Tää pikku putsaus vielä tossa. Hanskat tiskiin. Näissä ei oo mitään eroa kummin päin. Kaikki täsmää. Ehkä se on helpompi silleen, että laittaa tänne ainakin sen toisen yläkerran kiinni. Otetaan yletä sieltä sitten, kun toi johto ottaa kiinni. Laitetaan toi
käsijarru kaapeli. Ehkä nää klipsut on just sitä varten, että voi ottaa kiinni. Miten saan nää tähän pysyä mukaan silleen, että mä saan ton. Ehkä näin. Vasu. Nyt ainakin kuulostaa ja tuntuu ihan normaalilta. Sitten varmaan se ilmaushomma. Joo. No tääkin. Miten voi olla tällainen näin lumissa? Aika vähän sieltä tulee. Tää nyt pitää. Voidaan laittaa hattu päähän. Sitten pikku santsi. Tuntuu suht löysältä toi. Katsotaan. Ei pyöri. Just katoin, että tasan viikko sitten mä ajoin tän tähän ja en olisi kyllä siinä vaiheessa uskonut, että menee näin kauan. Toisaalta käyn ihan päivätöissä, ei ihan joka ilta kerkeä ja silloinkin kun kerkee, niin se on se pari tuntia illassa. Niin. Ja sit kun pitää käydä varaosaliikkeissä ja selvitellä ja hieroon, niin kyllähän siinä menee aikaa. Silleen ihan simppeli homma. Ilman noit jumiutuneet osia, niin tää olisi ollut niin 2 päivässä valmis. Opittiinpahan taas jotain uutta ja näytettiin, että kyllä noviisikin voi tämmöisiä hommia tehdä rohkeasti vaan. Tietty tälleen kun jarrujen kanssa pelaa, niin ehkä olisi ihan hyvä olla silleen semi-varma, että mitä tekee. Mut kyllä se näytti toimivan. Ihanen vuoristoon heti lähtis, mutta sisäajellaan niitä ja mä oon luottavainen. Mut eihän siinä nyt pääsee taas niinku niihin alkuperäisiin asioihin, eli ton takaosan laittoon asia kerrallaan. Mutta eihän siinä ajetaan pirssi paikoilleen ja lähdetään syömään tai jotain, ihan sama. Jarrut vaihdettu, ilmattu, testattu. Joo, vaikutti, että kaikki ok. En suosittele kenellekään, mutta jos on pakko, niin kyllä se hoituu. Näköjään voi olla mahdollista. Sitten seuraaviin juttuihin vaan palataan.